Antti Jussi, kerro vähän siitä, että mitä sä ajattelet, että kenelle tämä jungilainen työskentely sun mielestä sopii? Minkälaiset ihmiset, minkälaisessa elämäntilanteessa vois hyötyä jungilaisesta coachingista? Jungilaisesta coachingista hyötyy kaikki ihmiset, jotka on jumissa jonkun asian kanssa elämässään. Heillä saattaa olla joku dilemma tai joku muu sellainen pulma, joka mietityttää, johon tuntuu, ettei löydy oikein ratkaisua. Jungilainen työskentely lähtee siitä, että me käsitellään sekä tietoisia päämääriä, mutta sitten lähdetään hakemaan niitä uusia näkökulmia sieltä tiedostamattoman puolelta, eli sieltä irrationaaliselta puolelta. Sopii siis oikeastaan kaikenlaisille ihmisille. Oikeastaan niin kuin jonkinlaista coachingista hyötyy erityisen paljon, jos on hyvin rationaalinen, hyvin sellainen niin kuin järkeistävä omassa elämässä ja haluaa löytää jotain uudenlaista näkökulmaa. Ja me käytetään luovia menetelmiä just sen vuoksi, että me saadaan sellainen leikkisyys takaisin siihen omaan mieleen. Kuulenko mä oikein, kuvaatko sitä, että sellainen ihminen, joka on todennäköisesti hyvin tämmöisessä niin kuin aivotyössä, niin kuin aika monet nykyään on, käyttää paljon älyä, on hyvin lahjakas ja älykäs esimerkiksi, hyvin koulutettukin ihminen, mutta joka huomaa, että kaikesta tästä huolimatta, että mä oon taitava ajattelija, kaikesta tästä huolimatta, mä en saa kiinni, että mikä tämä mun juttu on, mikä mulla niin kuin jumittaa. Onko tämä semmoinen kohta, missä voisit suositella, että jungilainen coaching voisi antaa jonkun toisen näkökulman? Joo, juuri tässä tilanteessa. Koska meidän mieli toimii sillä tavalla, että me emme voi, ei kuulukaan tiedostaa kaikkia puolia meidän mielestä. Ja sieltä aina löytyy sellaisia uusia ovia, joita voisi avata halutessaan löytää uudenlaista näkökulmaa. Tämä sopii todellakin sellaisiin tilanteisiin, kun me mietitään, että mihin suuntaan lähtisi tai mikä uusi näkökulma tai ratkaisu voisi löytyä elämään. No, mua alkoi nyt kiinnostamaan se, että entäs sitten jos sattuu olemaan hyvin semmoinen luova ja leikkisä tyyppi ja on hyvin tottunut käyttämään tätä luovaa puolta itsestään, niin sopiiko jungilainen coaching semmoiselle, joka on jo tuttu sen puolen kanssa? Tosi hyvä, jos on jo luova lähtökohtaisesti, siitä ei ole haittaa. Ajattelen, että tässä yhdistyy jungilaisen coachingin kaksi keskeistä päämäärää. Eli me halutaan myös se tietoinen, rationaalinen päämäärä, hyvin konkretiahakuinen myöskin. Eli tavallaan silloinhan ihminen, joka käyttää paljon luovia menetelmiä ja on valmis siihen leikkisyyteen, hyötyy siitä sen vuoksi, että me voidaan sitten ottaa siihen se joku konkreettinen päämäärä, jonka eteen ihminen työskentelee. Eli tavallaan jos ton tiivistäisi, mitä juuri kuvasit, niin voisiko sanoa niin, että tulit mistä tahansa tulokulmasta, oli sun vahvuudet kummalla puolella tahansa, niin jungilaisessa coachingissa työskennellään niin, että se tasapaino löytyisi näiden kahden välillä ja että ne kaksi puolta alkaisi keskustelemaan keskenään. Että aina tasapainotetaan sieltä, kumpi puoli on tavallaan vielä vieraampi, kummalla tarvitaan enemmän työskentelyä, että oli se sitten se ei-rationaalinen tai rationaalinen puoli. Joo. Kyllä. Eli jungilaisen coachingin keskeinen ydin on juuri siinä, että löydetään se tasapaino irrationaalisen ja rationaalisen, tietoisen ja tiedostamattoman välille. Ja se yhteys voi luoda jotain uutta ja antaa uudenlaista suuntaa, uudenlaisia päämääriä elämään. Niin kuin mä tykkään sanoa, että on hienoa, jos coachattava löytää jotain, mitä hän ei ole itsestään tiennyt sinne tullessaan, niin se on aina riemastuttavaa. Kiitos.